Osao, kaikki on mahdollista, myös kansainvälistyminen. Osa on kaikilla opiskelijoilla ja koko henkilöstöllä on mahdollista osallistua kansainväliseen toimintaan monin eri tavoin. Kansainvälisyys on hyvä tapa oppia nykyajan työelämässä tarvittavia taitoja, kuten kieliä, monikulttuurisuutta, erilaisia ammatillisia ja muita toimintatapoja. Osao ja erilaiset rahoituslähteet, joista suurimpana EU:n Erasmus Plus, ovat tätä mahdollistamassa. Osa on opiskelijoista, noin 200 osallistuu vuosittain liikkuvuuksiin. He voivat käydä ulkomailla opiskelemassa tai suorittamassa opintoihinsa liittyvää työpaikalla tapahtuvaa oppimista yrityksissä. Liikkuvuuden kesto vaihtelee viikosta kuukausiin. Minä opiskelin Espanjassa Granadan kaupungissa 2 kuukautta suunnilleen pelikehitystä IES Francisco Ayala -nimissä ammattiopistossa. Espanjassa minulle uutena aiheena minä opin virtuaalitodellisuuspelikehitystä. Ja voisin sanoa, että muuten espanjan opiskelu oli hyvin samanlaista kuin Suomessa ja osaa olla. KB-jakson arvokkaan kokemus minulle oli itsenäistyminen. Se minua hieman yllätti, että paikallista englanninkielen osaaminen oli vähäisempää kuin mitä oletin. Yksin ei ulkomaille tarvitse lähteä, ellei halua. Reissuun mukaan voi lähteä myös opiskelukaveri ja joskus järjestetään myös opettajajohtoisia ryhmäliikkuvuuksia, jotka useimmiten suuntautuvat yhteistyöoppilaitoksiin. Osaalla on ympäri Eurooppaa hyviä yhteistyökumppaneita ja liikkuvuus on mahdollista myös Euroopan ulkopuolelle. Mä olin 2,5 kuukautta työssäoppimassa Espanjassa Alcoy-nimisessä kaupungissa Toni Miranda -fotografalla eli valokuvausstudiossa. Työpäivät eros Suomen työskentelytahdista sillä tavalla, että meillä oli 2,5 tuntia taukoa aina keskellä päivää, joka oli varattu syömiselle ja levolle. Meillä oli työskentelytahti tosi nopeeta ja editointi varsinkin oli semmoista, mihin mä en ollut tottunut Suomessa. KV-jaksolla parasta mun mielestä oli se, että pääsi sukeltumaan kunnolla espanjalaiseen kulttuuriin, tekemään kavereita. Oli tosi paljon kaikkia tapahtumia noinkin pienessä kaupungissa tarjolla ihan joka viikonloppu. Yllättävää Espanjassa oli se, että kuinka huonosti kaikki puhuu englantia. Elikkä vinkkinä, jos oot lähdössä, niin opiskele espanjaa. Osa on jokaisessa 8 yksikössä toimii kansainvälisyysvastaava, joka auttaa lähtöön liittyvissä asioissa, kuten asunnon ja työpaikan etsimisessä. Mä suosittelisin työssäoppimista ulkomailla kelle vaan, joka on kiinnostunut muista kulttuureista ja kaipaa semmoista vaihtelua niiden opintoihin. Suosittelen KV-vaihtoa kaikille, jotka haluavat itsenäistyä ja nähdä muita kulttuureja. Aina ei tarvitse lähteä kauas. Kaikki voivat osallistua kansainväliseen toimintaan oman yksikön kouluarjessa. Osaossa järjestetään kotikansainvälisyystapahtumia, kuten vuosittain Eurooppa-päivänä. Kansainvälistä yhteistyötä tehdään myös virtuaalisesti eri yhteistyöprojekteissa ulkomaalaisten oppilaitosten kanssa. Kansainvälisyys opettaa ja myös rikastaa elämää. Osao. Kaikki on mahdollista.